Oppitunti 1. Sapuminen lentokentelle. Se on hyvä. Älä unohda saapua lentokentälle ajoissa turvatarkastusta varten. Kyllä, olen aina mieluummin paikalla hyvissä ajoin välttääkseni viime hetken kiire. Minä myös. Se antaa meille riittävästi aikaa rentoutua ennen lentoa. Täsmälleen. Lisäksi voin ljuda kavin ja eka till där viime hetken ostoksia. Kuulostaa täydelliseltä suunnitelmalta. Tykkään selata lentokentän kauppoja. Kyllä, se on luistava tapa vitääre aikalen toa odotelessa. Varmista, että tarkistamme liikenteen ennen lähtöä. Hyvä idea. En haluaisi jutua likentisesen ja jättelen tomveljiin. Yhdessä teemme matkakokemuksestamme sujuvan ja nautinnollisen. Oppitunti 2. Työmatka-aika. Kuinka kauan matkalla yleensä kestää päästä kaupunkiin? Se kestää tavallisesti noin 25 minuuttia keviesää likentesää, mutta se voi vaihdella. Se ei ole paha. Rakastan kuinka kätevä julkinen liikenne voi olla. Teisin. Se on lustava tapa välttäre ajamisen aiheuttamaa stressiä. Lisäksi voin käyttää sen ajan lukemiseen tai musiikin kuunteluun. Kyllä, nantin sitä, ette voin rentoutua työmatkani aikana. Suunnittelemme aikataulumme parhaiden matka-aikojen mukaan, jotta se olisi helpompaa. Hieno idea. Näin voin maksimoida ytisen aikamme. Olen innoissani voidessani tutustua kaupunkiin kanssasi. Oppitunti 3. Historiallinen konteksti. Keisarinna Aleksandra oli huolissaan pojastaan, varsinkin kun sota Saksan kanssa syttyi vuonna 1914. Kyllä, se oli myrskisää aika historia saa. Voin vain kuvitella hänen pelkonsa. Täysin. Sodan paineet voivat aiheuttaa valtavaa stressiä perheille. On mielenkiintoista portia, kuinka suuret poliittiset tapahtumat vaikuttavat henkilökohtaisen elämän. Kyllä, henkilökohtaisen ja poliittisen kamppailun yhdistelmä muokkaa usein historiaa. Haluaisin tietää enemmän sitä, miten nämä tapahtumat kehittyvät ajan myötä. Tutkitaan yhdessä historiallista kontekstia. Se on kiehtova aihe. Olen innokas ymmärtämään tuon aikakten monimutkaisuuden. Se antaa meille syvemmän arvostuksen siitä, kuinka pitkälle olemme tulleet sen jälkeen. Oppitunti 4. Aamuharjoitus. Harjoittelen yleensä aamuisin. Oi, minunkin pitäisi kokeilla tuota. Mihin aikaan yleensä aloitat? Aloitan yleensä noin klo 6:00 saadakseni kaiken itti päivästäni. Se on vaikuttavaa. Olen kuullut, että aamuharjoittelu voi nostaa energiatasoa. Teisin. Se luo positiivisen sävin loppupäivällä. Minun täytyy luoda rutiini, joka toimii minulle. Kyllä, varhainen aloittaminen voi auttaa sinua pysymään johdonmukaisena ja motivoituneena. Yritän herätä vähän aikaisemmin ja katsoa miten käy. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Voin jakaa med vinkiä sen helpottamiseksi. Arvostaisin sitä. Olen innoissani aloittaessani tämän matkan kohti kuntoa. Oppitunti 5. Ruoanlaitto ja levyys. Kyllä, rakastan ruoanlaittoa. Entä sinä? Oi, nantin maalaamisesta itse paljon kunsinära kastat ruoanlaittoa. Se on mielenkiintoista.
Millaisia ruokia tykkäät kokata? Nautin tävilisten atriiden valmistamisesta, jotka ovat sekä herkullisia että väärishitä. Se kuulostaa upealta. Ruoanlaitto voi olla niin luova väline. Teisin. Tyksän kokeilla erilaisia makuja ja ainesosia. Minusta on hienoa, kuinka ruoanlaitto ja taide voivat molemmat ilmaista luovuutta. Kyllä, ja ne molemmat tuovat iloa elämämme ääritavoin. Vietetään pian ruoanlaitto- ja maalauspäivä. Oppitunti 6. Udenvården julat. Kun uusi vuosi koittaa, on hauskaa tehdä melua kattiloilla ja pannuilla tai renkailla, kelloilla tai äänitorvilla. Teisin. Silunin Eloisan Tunnelman, kun laskemme kun teija Alasbergen. Rakastan ilmassa olevaa jännitystä, kun kaikki liittyvät juhlaan. Kyllä, se on luistava tapa toivotta ussi alkyydessä. Suunnitellaan juhliminen ystävien kanssa ja tehdään siitä ikimuistoinen. Se kulostaa tydeliseltä. En malta odotta, että pesemme kaan lätelaskentan. Yhdessä luomme kestäviä muistoja juhlittaessa uutta vuotta. Kyllä, odotan kaikkia iloa ja jännitystä. Tästä tulee fantastinen ilta täynnä naurua ja piristystä. Oppitunti 7. Kyvapesykystannukset. Kuinka paljon vaatteideni pesu maksaa? Hinnat vaihtelevat kankan typin ja tavittavavan palvelun mukaan. Tuossa on järkeä. Luulen, että herkkien kankaiden puhdistaminen maksaisi enemmän. Kyllä, ja 10 tit tar att voivat myös nosta hintaa lisätyön vuksi. Minun on tarkistettava hintaluettelo ennen kuin päätän siivota. Teisin. On aina hyvä olla tietoinen kustannuksista. Arvostan neuvojasi, se helpottaa prosessia. Olen iloinen voidessani auta. Etsitään idesäälu tettävää kyivapesula. Kyllä, haluan varmistaa, että vaatteistani pidetään hyvää huolta. Oppitunti 8. Tervistituisus. Yleensä henkilö tuntee epämukavuutta ja saattaa huomata munanmuotoisen turvotuksen. Se kulostaa hyllestytävalta. On tärkeää sinninitää hymjutaa närihin märkiihin. Kyllä, joissakin tapauksissa lihaskerrokset voivat puristaa ja aiheuttaa kipua. Voin kuvitella inka epimielitää väsen teitiolla. On erittäin tärkeää hakea lääkärin apua, jos nämä oireet jatkuvat. Teisin. On parempi olla turvassa ja käydä katsastamassa. Pysytään ajan tasalla terveydestämme ja hyvinvoinnistamme. Kyllä, itsestämme hylletimisen tulee aina olla etusialla. Yhdessä voimme kannustaa toisiamme ylläpitämään terveellisiä elämäntapoja. Oppitunti 9. Trendien seuraaminen. Olen samaa mieltä. Joskus minusta tuntuu, että on vaikea pysyä kaikkien trendien perässä. Kyllä, trendien metosvauhan voi olla ylivoimainen. Täsmälleen. Huomaan usein miettiväni, mikä on sisällä ja mikä on ulkona. On tärkeää muistaa, että kaikki trendit eivät sovi kaikille. Täysin. On parempi omaksua se, mikä sinusta tuntuu oikealta. Tyksän idistä klassisia tulijää mutamaan trendikkäsen kappalisen. Se on hieno lähestymistapa. Se pitää asiat tuoreina menettämättä identiteettiäsi.
Skylle, keskititen lötemenen se, mikä todella heijastaa personallisuutamme. Yhdessä voimme navigoida muodin maailmassa luottavaisin mielin. Oppitunti 10. Urheilu Kanadassa. Olen lukenut jalkapallo- ja lacrosse-liigoista Kanadassa. Se on kiehtovaa. Skylle, se on arjuitu, että ammattilaisurheilu ja liigat kasvavat nopeasti kaikkialla maassa. Täysin. Näiden urheilulajien kasvava suosio on todella jännittävää nähdä. Rakastan sitä, kuinka urheilu voi yhdistää yhteisöjä ja luoda identiteettiä. Täsmälleen. On hienoa nähdä nuorten osallistuvan ja kehittävän taitojaan. Skylle, kun urheilujelmiin investoidaan enemmän, tulevaisuus näyttää valoisalta kanadalaisille urheilijoille. Olen samaa mieltä. Pidämme silmällä näiden liigajen kehitystä seuraavien vuosien aikana. Ehdottomasti. On mielenkiintoista nähdä, kuinka he kilpailevat kansainvälisellä tasolla. Odotan innolla osallistumista joihinkin peleihin ja paikallisten joukkueiden tukemiseen. Oppitunti 11. Unelmoi matkasta. Hei! Oletko koskaan ajatellut matkustaa uuteen maahan? Skylle, olen ajatellut sitä paljon viime aikoina. Siellä on niin paljon tutkittavaa. Ymmärrän täysin. Jokaisella maalla on oma ainutlaatuinen kulttuurinsa ja kokemuksensa. Täsmälleen. Ajatus uppåtumisesta är i Imperistön och niin håkuteleva. Onko sinulla mielessäsi jokin tietty maa, jossa haluaisit käydä? Kallistun kotti Japania. Olen aina kietoonut sen historia ja perintitä. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Modernin ja perinteen yhdistelmä on kiehtovaa. Skylle, jag brukar näyttää myös uskomattomalta. En malta odotta, että pesen kokiilemaan ei tuo sushia. Aloitetaan yhdessä unelmamatkojen suunnittelu. Oppitunti 12. Tartunta taidot. Jos haluat saada sellaisen kiinni, sinun on todella käytettävä kättäsi oikein. Se kuulostaa helpolta. Mistä tiden, onko se uika tekniikka? Se vaatii harjoittelua, mutta videoiden katsominen voi auttaa sinua ymmärtämään liikettä. Minä näen. Oikein titinä se varmasti helpottaa oppimista. Täsmälleen. Lisäksi lisäät itseluottamusta jokaisella yritykselläsi. Olen innoissani voidessani kokeilla. Kuulostaa höskalta oppia uta. Kyllä, ja kun saat sen, tunnet todellisen saavutuksen tunteen. En malta odotta, että pesen harjoittelemaan ja parantamaan taitojani. Tehdään siitä hauska harrastus yhdessä. Oppitunti 13. Historiallinen tietoisuus. On mielenkiintoista, kuinka Kanadan ja Yhdysvaltojen ihmiset ymmärsivät, että heidän lakinsa olivat olleet epäoikeudenmukaisia. Skylle, historiallinen konteksti on ratkaisevan tärkeä tapahynniden metosten ymmärtämiseksi. Se todella osoittaa, kuinka yleinen mielipide voi johtaa merkittäviin uudistuksiin ajan myötä. Täysin. Kollektiviset likiket ajavat usein oikeudenmukaisuutta ja tasa-arvoa. Mielestäni on tärkeää oppia historiasta virheiden toistamisen välttämiseksi. Skylle, men niiden kamppailujen ymmärtäminen auttaa mitä arvostamaan nykyisiä vapauksiaan. Katsotaanpa lisää tapahtumista, jotka johtivat näihin oivalluksiin. Hieno idea.
Se syventää ymmärrystämme yhteiskunnistamme. Olen innoissani voidessani syventyä tähän tärkeään aiheeseen yhdessä. Oppitunti 14. Tavikkiiden ostaminen. Hienoa. Tarvitsen uusia lisävarusteita. Entä jos aloitamme ostoskeskuksesta? Kulosta tydeliseltä sunnitelmalta. Tiiksän tutkia erilaisia tulia. Kyllä, asusteet voivat todella kohottaa asua ja esitellä persoonallisuutta. Teisin. Etsin jutain ei nytlätyistä, joka erottuhukosta. Katsotaanpa myös joitain paikallisia putiikkeja. Heillä on usein piilotettuja helmiä. Hyvä idea. Nantin löytää ei nytlätyisiä kapaleita, jotka kertovat tarinaan. Odotan innolla, mitä löydämme yhdessä. Minä myös. Hoppily on aina haaskämpa hivesää syrassa. Tehdään siitä päivä ja nautitaan täydellisten asusteiden metsästämisestä. Oppitunti 15. Ryhmätyki. Kannatan kotikaupunkini joukkuetta, se saa minut tuntemaan olevani yhteydessä juuriini. Se on hienoa. Stadionin on oltava jännittävää paikakatsoapeliä. Täysin. Yleisön energia on sähköistä otteluiden aikana. Rakastan sitä, että urheilu voi tuoda ihmisiä iten eroista huolimatta. Kyllä, on mahtavaa nähdä fanien yhdistävän yhteistä intohimoa. Haluaisin joskus osallistua peliin Kansasi. Se olisi mahtavaa. Suunnitellaan, että mennään kun kausi alkaa. Odotan innolla, että pääsen kokemaan tuon jännitiksen omakotaisesti. Yhdessä kannustamme tiimiämme ja luomme pysyviä muistoja. Oppitunti 16. Odotuksista keskusteleminen. Tämä on hieno uutinen projektiin liittyen. Olen innoissani kuullessani siitä lisää ja keskustelemaan siitä lisää. Teisin. Mielestäni on tärkeää selventää odotuksiamme, jotta voimme mistä, että olemme kaikki linjassa. Kyllä, uskon, että selkeiden tavoitteiden asettaminen auttaa meitä pysymään keskittyneenä ja motivoituneena koko prosessin ajan. Täsmälleen. Olisi hyödyllistä hahmotella omat vastumenyn, että jokainen tietää, mitä heiltä odotetaan. En voisi olla enempää samaa mieltä, kun jokainen on tietoinen roolistaan, se luo sujuvamman työnkulun ja vähentää mahdollisia väärinkäsityksiä. Odotuksista keskusteleminen mahdollista myös mahdollisten hastiden tunnintamisen varaisessa vaiheessa, joihin voin pytyä ennakoivasti. Se on loistava lähestymistapa. On aina parempi käsitellä ongelmia ennen kuin ne eskaloituvat, mikä varmistaa miellyttävämmän yhteistyön. Kyllä, jag ser anta med myös mahdollisuuden Julia saavutuksiamme, kun savutaamme tavoittiimme idessä. Odotan innolla keskusteluamme. Uskon, että se antaa sävyn tulevalle tuottavalle ja täyttävälle matkalle. Oppitunti 17. Lisää itseluotamusta. Oletko varma tulevasta esityksestä? Tiedän, että olet tehnyt paljon vaivaa valmistautuaksesi siihen. Tunnen olevani kaikkiaan hyvin valmistautunut ja uskon, että tutkimukseni auttaa minua velit emään tidon selkeästi ylisölmä. Se on mahtavaa kuulla. Valmistautuminen on avainasemassa, ja kuulostaa siltä, että sinulla on kaikki hallinnassa. Kyllä, olen harjoitellut toimitustani useita kertoja, ja olen alkanut tuntea oloni mukava maksimateriaalin kanssa. Se on hienoa. Itseluottamus tulee usein tutusta, ja näyttää siltä, että olet todella omistautunut sisällön hallitsemiseen. Teisin.
Uskon, että aihen vanka ymmärtäminen vaikuttaa suuresti siihen, miten esitään itseäni. Totta. Kun tunnet materiaalisi, se heijastuu kehonkielessäsi ja sävyssäsi, mikä voi sitouttaa yleisön tehokkaasti. Täsmälleen. Aion myös ennakoida mahdollisia kysymyksiä, jotta voin vastata hakiten ja luottavaisesti. Se on älykäs strategia. Kysymyksiin valmistautuminen osoittaa asiantuntemustasi ja rakentaa yleisösi luottamusta. Oppitunti 18. Olympialike. Yksi suurimmista haasteista kansainvälisen olympialiikkeen luomisessa oli urheilun kansainvälisen organisoinnin puute. Se on totta. Ilman jäseneltyä lähestymistapa är i urheilulajeja ja kansakuntia olivaikea ydistää ytisen tavoitteen alle. Täsmälleen. Urheilun sääntöjä ja määräyksiä valvovan hallintoelimen tarve tuli yhä selvemmäksi liikkeen kasvaessa. Kyllä, kansainvälisen olympiakomitean kaltaisen organisation perustaminen oli ratkaisevan tärkeäskilpailijan oikeudenmuka i Syden ja standardoinnin edistämisessä. Se auttoi myös kansainvälisen yhteistyön edistämisessä, jolloin maat voivat kokoontua yhteen ystävällisen kilpailun hengessä. Teisin. Olympialasista on tullut foorumi, jossa urheilijat voivat esitellä kikien samalla kun he edustavat kansakuntiaan globaalilla näyttämöllä. On kiehtovaa nähdä, kuinka olympialaiset ovat kehittyneet ajan myötä, mukautuen yhteiskunnan muutoksiin ja uusien urheilulajien mukaantuloon. Kyllä, ja rauhan ja ymmärryksen edistäminen urheilun avulla on voimakas viesti, joka resonoi maailmanlaajuisesti. Uskon, että olympialiike inspiroi edelleen lukemattomia yksilöitä ja rohkaisee heitä toteuttamaan unelmiaan ja pyrkimään huippuosaamiseen. Oppitunti 19. Hyuniäsetykset. Mitä tulee hotellivaraamiseen, onko sinulla jotain erityisiä huonetoiveita, joita yleensä harkitset? Teisin. Pidän aina parempana savutonta hynetta näkyalalla. Hermisessä kaunisen maisemaan ikonani ulkopuolella on jotain virkistäävä. Olen täysin samaa mieltä. Kaunis näköala voi tehdä valtavan eron oleskelusi kokonaiskokemuksessa, mikä lisää rentoutumista ja nautintoa. Kyllä, ja mielestäni se liittyy myös tunteeseen olla itse ympäristöön. Olipa sysävuoret, valta merita kaupungin horisonti. Täsmälleen. Voi olla inspiroivaa katsoa ulos ja nähdä jotain kiehtovaa, varsinkin jos olet uudessa paikassa, koska se lisää seikkailua. Ja älkämun haku itsihunne mukavutta. Vitisä tila vietetia tutustumispäivän jälkeen on välttämätöntä. Ehdottomasti. Hyvin kalustettu huone hyvillä mukavuuksilla voi todella parantaa matkakokemustasi, jolloin se tuntuu enemmän poissa kotoa. En voisi olla enempää samaa mieltä. Ne pienet yksityiskohdat jättävät usein pysyvän vaikutuksen ja voivat vaikuttaa siihen, palatko kyseisen hotelliin. Joten mikä on paras valintasi näkymää varten? Oletko enemmän ranta- tai vuoristoihminen hotellien mieltymysten suhteen? Oppitunti 20. Historialliset näkökulmat. Tiedäthän, kun sukeltamme historiaan, on melko merkittävää ymmärtää, että Hitlerillä oli henkilökohtainen viha ei vain juutalaisia kohtaan, vaan myös kaikkea juutalaista kohtaan. On todella hämmentävä putia, kuinka tällaiset voimakaat ennakkoluot voivat juuta katastrofalisiin seurauksiin. Se on synkä lyky miskunnan historia saa, joka meidän on mystettävä. Täysin. Hänen ideologiansa ja toimintansa vauhditti tarve tehdä syntipukki ja dehumanisoida koko ryhmä, mikä on meille tärkeä opetus tänään. Kyllä, ja on tärkeä tunnustaa,
että tällainen viha voi ilmetää äärimuduissa ja vaikuttaa moniin itseisiin historian aikana. Täsmälleen. Näiden historiallisten kontekstien ymmärtäminen auttaa meitä taistelemaan samanlaisia ideologioita vastaan nykyyhteiskunnassa ja edistää suvaitsevaisuutta ja hyväksyntää. Kyse on mennestä oppimisesta ja sen varmistamisesta, että tieskentelemme kottitulvaisuutta, jossa tällaisella vihalla ei ole sijaa. En voisi olla enempää samaa mieltä. Koulutus on avainasemassa estämään historiaa toistamasta itseään, ja meillä kaikilla on oma roolimme siinä. Kyllä, ja edistämällä avointa keskustelua näistä aiheista, voimme lyda tieskunnan, joka arvostaa monimuotoisuutta ja kunnioittaa kaikkia yksilöitä. Toivokaamme, että jakamalla näitä tarinoita ja oppitunteja voimme innostaa muita vastustamaan epäoikeudenmukaisuutta ja edistämään rauhaa. Oppitunti 21. Kuntoilun edistyminen. Olen huomannut, että voimani ja kestävyyteni ovat parantuneet merkittävästi sen jälkeen, kun aloitin uuden harjoitusrutiinini. Se on aika rohkaisevaa. Se on matava kulla. On hämmästyttävää, kuinka joidomukaisuus ja omistautuminen voivat johtaa niin merkittäviin muutoksiin fysiisessä syvisemä. Täsmälleen. Olen keskittynyt kardio- ja voimaharjoittelun yhdistelmään, mikä näyttää kannattavan yleiskuntotasoni kohottamista. Se on lustava lähestymistapa. Eritypisten harjoitusten yhdistelminen voi todella auttaa kehittämään monipolisen kunto-ohjelman. Kyllä, ja kiinnitän myös huomiota ruokavaliooni, jonka uskon täydentävän harjoitteluani ja ruokkivan kehoani tehokkaasti. Ravitsemus on ehdottomasti keskeinen osa. Millaisia ruokia olet lisenit tykemaan edistymistasi? Olen syönyt enemmän vähärasvaisia proteiineja, tuoreita hedelmiä ja vihanneksia, samalla kun olen pysynyt nesteytyksessä koko päivän. Kuulostaa tasapainoiselta suunnitelmalta. On tärkeää ruokia kehon kunnolla, varsinkin kun painamme itseämme fyysisesti. Täysin. Tunnen olevani energisempi ja motivoituneempi kuin koskaan, ja olen innoissani nähdessäni, kuinka pitkälle voin työntää itseäni. Oppitunti 22. Matknät. Oi, olen aina halunnut käydä siellä. Olen kuullut, että se tunnetaan upeista maisemistaan ja henkeä salpaavista maisemistaan. Kyllä, tuon paikan Carneus on todella kiitoa. Se on kun astuisi på stikortiin, jossa on maalingsellisia närsymiä ja luonnoni heitä. Täsmälleen. Voin vain kuvitella vaeltavan noiden majesteettisten vuorten läpi tai tutkivani reheviä laaksoja ja koskemattomia järviä. Emme se unoda Eloisa kulturia ja paikalistarukaa, jotka usein seravat upeitamaisemia, sillise kokemyksien uden kärroksen. Ehdottomasti. Paikallisten perinteiden ja makujen kokeminen voi tehdä matkasta entistä ikimuistoisemman ja rikastuttavamman. Teisin. Se on teidelinen sekuitus seikelua ja lötöve, jonka avila voit olla iti desää luntoon ja imisin. Mielestäni meidän pitäisi alkaa suunnitella matkaa sinne. Olisi mahtavaa tutkia näitä henkeä salpaavia nähtävyyksiä yhdessä. En voisi olla enempää samaa mieltä. Kerätäten tietoa ja katsotaan miluin voim tehdä testaa unelmamatkaista totta. Kyllä. Olen innoissani voidessani lähteä tähän seikkailuun ja luoda unohtumattomia muistoja niin kauniissa paikassa. Oppitunti 23. Vinkiä p-viite stavarakauppan. Reseptini ainekset löytyvät myymälän takaosasta tuoteosiosta. Siellä on aina tuoretta ja eloisaa. Se on hieno vinkki. Rakastan p-viite stavaraustosten aloita mista tutostola, koska selu sävin terveelliselle atriale. Täsmälleen. Tuoreet hedelmät ja vihannekset eivät vain lisää makua, vaan tarjoavat myös tärkeitä ravintoaineita, jotka ovat tärkeitä hyvinvoinnillemme.
Kyllä, jag nautin säsongin tuutöiden välinnasta. Se maistuu sein paramalta ja tycker myös paikalisia maanviljelijälitä. Täysin. Lisäksi on jännittävää kokeilla erilaisia ainesosia sen mukaan, mitä on saatavilla. Olen samaa mieltä. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä kohteita, jotka haluat poimia resepsiäsi varten? Aion ehdottomasti hankkia kypsiä tomaatteja, tuoksuvaa basilikaa ja ehkä värikkäitä paprikaa lisäämään makua. Nu ovat Louise stavia valintoja. Ne parantavat varmasti rukaa ja tekevät sitä myös visuaalisesti houkutelevan. Kyllä, esittely on avainasemassa. Uskon, että kun ateria näyttää hyvältä, se tekee sen syömisestä entistä nautinnollisempaa. Oppitunti 24. Verkostosuunnitelmat. Selvä, etsin verkosta vaihtoehtoja tulevaa matkaamme varten. On aina hyvä vertailla ja löytää parhaat tarjoukset. Tu kuulostaa suunnitelmalta. Onko sinulla mitään erityisiä vaatimuksia majoitukselle? Kyllä, haluaisin paikan, jossa on ilmainen wifi ja aamiainen. Se tekee aamuista paljon helpompaa, kun voimme napata purtavaa ennen lähtöä. Ehdottomasti. Wifi on välttämätön päivittäisten toimintojen suunnittelussa, ja aamiainen voi säästää aikaa ja rahaa. Täsmälleen. Mielestäni olisi myös mukavaa löytää paikka, joka on lähellä tärkeimpiä nähtävyyksiä, jotta voimme tutustua helposti. Se on hieno idea. Kyskainen ser inte voi todella paranta kokemustamme ja antaa meillä mahdollisuuden maksimoida aikamme. Varmasti. Pidän silmällä lisämukavuuksia, kuten uima-allasta tai kuntokeskusta, siltä varalta, että haluamme rentoutua. Kyllä, nämä vaihtoehdot voivat lisätä nötintoa, varsinkin pitchen täviksien katselun jälkeen. Olen innoissani nähdessäni, mitä voin löytää. Tehdään tästä matkasta unohtumaton oikeilla majoituksilla. Oppitunti 25. Historiallinen pudiskely. Useita vuosia menneisyydessä on ollut niin, että yhteiskunta kamppaili erilaisten ongelmien kanssa, mutta silti kannan sydämessäni suurta huolenpitoa tulevaisuudesta. Se on voimakas tunne. Komistamma hastista hulimatta on tärkeä pisiä tuivi kaana ja ennakuivana pareman hyumisen lyumisessa. Täysin. Menneiden kamppailujen tunnustaminen voi motivoida meitä työskentelemään kohti positiivista muutosta ja edistystä yhteisössämme. Kyllä, ja on tärkeä ottaa oppia näistä kokemuksista, jotta vältytään toistamasta samoja virheitä. Täsmälleen. Edistämällä myötätuntoa ja ymmärrystä voimme luoda yhteiskunnan, joka arvostaa empatiaa ja tukea toisillemme. En voisi olla enempää samaa mieltä. Kyson siltojen rakentamisesta muurien sijasta ja äärirymien välisen itistyön ruhaisemisesta. Kyllä, ja mielestäni on innostavaa nähdä, kuinka yksilöt voivat kokoontua yhteen ajakseen merkityksellistä muutosta yhteisössään. Ehdottomasti. Meillä jokaisella on oma tietävämme oikeudenmukaisuuden ja tasa-arvon puolesta, ja se alka pianista työistä joka päivä. Toivon, että jakamalla tarinoitamme ja kokemuksiamme voimme innostaa muita osallistumaan tälle matkalle kohti valoisampaa tulevaisuutta. Oppitunti 26. Lääketieteelliset näkemykset. Muutaman vuoden ajan Bethune omistautui tuberkuloosipotilaiden hoidolle. Se oli merkittävä sitoutuminen kansanterveyden parantamiseen. Kyllä, hänen omistautumisensa myiden automiseen nägen hastavana aikana kerto paljon hänen luontostaan ja myytetunostaan. Hän todella teki muutoksen niin monien kärsivien ihmisten elämään, ja hänen panoksensa tunnustetaan edelleen. On humatava portia, kuinka hänen på Nistelunsa ei väät tajonnet vain välitöntä hoitoa,
vaan myös edestinitää lääkitsitellisiä titoja tälle alalla. Täsmälleen. On tärkeää muistaa, että tällaisen omistautumisen vaikutus ulottuu yksittäisten potilaiden ulkopuolelle. Se voi vaikuttaa terveydenhuollon käytäntöihin kokonaisuutena. Teisin. Skyttumelle hoitun ja enaltaihäisiin hän autoiitasuitamaan tietää lekititeten tulevallekitikselle. Ja hänen perintönsä toimii muistutuksena myötätunnon ja innovaation tärkeydestä vastoinkäymisissä. Skylla on innostava portia. Kynkeiden ihmisen sittuutuminen voi lyda altuilevaikytyksen, joka hyödyttää lykematomia eläimiä. Uskon, että näiden historiallisten henkilöiden ymmärtäminen voi motivoida meitä edistämään yhteisöjämme nykyään. Oppitunti 27. Humanitariset toimet. Ison-Britannian punainen risti toimii maassa, jossa on 15 miljoonaa maamiinaa noin 10 miljoonan asukkaan joukossa. Tilanne on kamala. On järkyttävää ajatella ongelmalla jo utta sitä. Kuinka monen ihmisen elämän vaikuttavat tällaiset varalliset konfliktiin jännitykset. Täysin. Punaisen ristin työ on ratkaisevan tärkeää tuen ja avun tarjoamisessa niille, jotka ovat kärsineet näistä maamiinoista. Skylla, heidän punistelunsa eivät kikitivain velittömänä pun, vaan myös kärsineiden yhteisöjen pitkäaikaisen tuipumiseen ja kuntuutuksen. Tällaisten organisaatioiden on elintärkeää lisätä tietoisuutta maamiinojen vaaroista ja puolustaa niiden poistamista. Täsmälleen. Kulutuksella on keskeinen rooli onnettomuuksien ehkäisyssä ja sen varmistamisessa, että ihmiset voivat liikkuva turvallisesti ympäristössään. Ja tekemällä yhteistyötä paikallisten yhteisöjen kanssa he voivat luoda kestäviä ratkaisuja, jotka antavat yksilöille mahdollisuuden rakentaa elämäänsä uudelleen. Skylla, se on kokonaisvaltainen lähestymistapa, joka kattaa fysiisen turvallisuuden lisäksi myös henkisen ja sosiaalisen työn. Ihailen kentällä työskentelevien joustavuutta. Heidän sitoutumisensa humanitaarisiin ponnisteluihin on todella innostavaa. Oppitunti 28. Yritysten päätökset. On mielenkiintoista huomata, että $11 autoa kohden ehdotettiin ongelman korjaamiseksi, mutta Ford päätti olla käyttämättä tätä vaihtoehtoa. Skylla, tämä petörs vasta yritysten monimutkaisuutta tasapainota essan kustannuksjaladun ja turvallisuuden tapeiden kanssa. Täsmälleen. Yrityksille on aina haaste punnita taloudellisia vaikutuksia ja vastuuta kuluttajia kohtaan. Ja joskus pelkästään voiton perustuvan päätöksen tekeminen voi johtaa med kitevin sirauksiin, jotka vaikuttavat meiniseen ja asiakkaiden luottamuksen. Täysin. Yrityksille on tärkeää huomioida tuotannon ja turvallisuuden kannalta pitkän aikavälin vaikutukset lyhyen aikavälin säästöjen sijaan. Skylla, ja lepinneskyvis kulutajan kanssa våra kenta uskollisuutta ja luottamusta, mikä vi kädessä hyödyttää brändiä tulevaisuudessa. Mielestäni on tärkeää, että yritykset ymmärtävät, että heidän päätöksillään voi olla kauaskantoisia vaikutuksia, ei vain voittojen vaan myös ihmisten elämään. Ehdottomasti. Priorisumalla latua ja vastulisuutta yritykset voivat luda positivisen perinnön, joka resonoi kuluttajien keskuudessa. Toivon, että useammat yritykset noudattavat tätä lähestymistapaa, koska se johtaa kestävämpiin ja eettisempiin markkinoihin. Oppitunti 29. Hallituksen vastuullisuus. Pääministerin neuvottelemat lait, ja myönnän, herättävät tärkeitä kysymyksiä vastuullisuudesta ja toimintamme seurauksista yhteiskuntana. Skylla, meidän on kysyttävä, mitä tapahtuu, kun ihmiset ovat vastuussa päätöksistään. Se voi johtaa med kitevin muutoksiin käyttäytymiseen ja odotuksissa. Täsmälleen.
Kun johtajat luovat ennakkotapauksen tunnustamalla vastuunsa, se edistää läpinäkyvyyden kulttuuria, joka voi vaikuttaa koko kansakuntaan. Jag ser Rokais kansalaisia osallistumaan aktivisesti hallintoon tietään, että heidän äänensä ja huolenaihensa otetaan huomioon. Se on totta. Se luo yhteisöllisyyden tunteen, jossa jokainen tuntee olevansa valtuutettu osallistumaan vuoropuheluun heitä hallitsevista laeista. Uskon, että tämä korostaa myös tietoisen kansalaisuuden merkitystä. Kun ihmiset ymmärtävät lainsäädännön vaikutukset, he voivat puolustaa oikeuksiaan tehokkaasti. Täysin. Demokratian menestymisen kannalta on ratkaisevan tärkeää, kun yksilöt ovat tietoisia vastuistaan ja toimintansa vaikutuksista kollektiiviin. Kyllä, jag kan ystämällä avoimiin keskusteluihin voimme käsitellä mahdollisia ongelmia ennen kuin ne eskaloituvat, mikä johtaa harmonisempaan yhteiskuntaan. Toivon, että nämä keskustelut inspiroivat uutta johtajien sukupolvea, joka asettaa etusijalle vastuullisuuden ja rehellisyyden. Oppitunti 30. Yksityisissä viestinnässä. On tärkeää kommunikoida selkeästi ja käyttää luonnollista kieltä, etenkin kun keskustellaan arkaluonteisista aiheista, jotka saattavat koskea monia ihmisiä. Teisin. Selkeä viestintä auttaa varmistamaan, että kaikki ymmärtävät välitettävän viestin, mikä on erityisen tärkeä nykypäivän nopeaten prosessa mailmassa. Kyllä, ja meidän on myös varmistettava, että tarkistamme tietosuoja-asetuksesi säännöllisesti, koska on elintärkeää suojata henkilökohtaisia tietojamme yhä digitaalisemmassa ympäristössä. En voisi olla enempää samaa mieltä. Ennakoiva yksityisissä voi sitä mahdolliset riskit ja suojata tietom i toivotulta chatöteltä. Täsmälleen. Kyse on tasapainon löytämisestä viestintämme avoimuuden ja henkilökohtaisten rajojemme suojaamisen välillä. Kyllä, ja mielestäni itsemme ja myiden yksityisyyden suoja koskevista oikeuksista chatominen on ratkaisevan tärkeä, jotta yksilöt voivat hallita tietojaan. Se on totta. Tieto on valtaa, ja kun ihmiset saavat tietoa, he voivat tehdä parempia päätöksiä verkossa läsnäolostaan. Uskon, että yksityisyyden kunnioittamisen kulttuurin edistäminen voi johtaa terveellisempään vuorovaikutuksen sekä verkossa että sen ulkopuolella. Täysin. Meidän kaikkien yhteinen vastuu on varmistaa, että viestintä on kunnioittavaa ja turvallista kaikille osapuolille.